Pidä, pidä. Alas. Mitä, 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 mitä? Mitä se? Oi hyvä. Loppuun. Hyvä. Alas. Kunnon nosto nyt. Mennä vaan. Ja rajusti työnnät ylös sen, ei mitään pehmeyttä. Kunnolla. Mitä pidää? Alas. Hyvä. Alas. Pidä, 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 kiinni vaan. Alas. Hyvä. Pidä, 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 tuu, pidä, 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 pidä. Alas. Ja näin onnistuu Inari. Ja nous. Hyvä. Hyvä, pidä, pidä. Alas. Hyvä. Rajusti vaan. Ja ylös. Hyvä. Pidä, pidä, oiko hyvä. Alas. No niin, hyvä. Tule ylös! Paino ylös! Paino ylös! Hyvä! Hyvä happi! Pidä, pidä, pidä se! Pidä, pidä! Alas! Hyvä! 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 Alas! Hyvä. Alas. Pidä, hyvä. Alas. Hyvä. Tule ylös! Pidä, pidä! Pidä, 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 pidä! Alas! Hyvä!
Kaikki vaan. Tule ylös! Loppu asti! Pidä! Alas! Hyvä! Pidä! Alas! Hyvä! Pidä! Hyvä! Alas! Ja nousee. Raju potku ylös. No justi. Alas! Ja ylös! Hyvä! Ja nyt työnnät loppuun saakka. Räjähtävä. No justi. Alas! Hyvä! Ja ylös! Ja nyt rintakehä isoksi. Kaikki! Pidä! Alas! Pidä! Ota kiinni se! Hyvä! Alas! Hyvä! Ja nouse ylös! Pidä! Kunnon potku ja kädet lukko. Alas! Hyvä! Nyt tuli hienosti. Nyt raju potku kädet lukkoon. Noin justiin. Alas. Hyvä. Ja tule ylös. Arvaa. Oh. Rajusti kädet lukkoon. Oh. Pidä. Hyvä. Alas. Nous. Hyvä. Alas. Ja ylös. Hyvä. Hyvä. Ja ylös, tule ylös, pane ylös. Hyvä. Pidä. Hyvä. Halt! And up. Okay. Hold. Alas. And up. Hyvä.
up. Now. Good jerk. Hold. Alas. No niin. Tampo on 120 ja Anders on hyvä. Tämä on taas kysymyksiä meidän jää, mutta käytämme tänään tepatuotoksi 100. Tasaluku ja 170. Loppuun saakka. Opa. Pidä! Hyvä! Hyvä. Hyvä. Samalla lailla nousee. Oi, hyvä. Oi, hyvä. Malala. Ja loppuun. Hei.